Se tapahtui sillä lailla, että siihen aikaan oli Rock Radio Ylellä. Ja oliko se nyt niin, että soittiin muutaman tunnin viikossa niin kuin sitä rockia? Vai miten? Oliko se Rock Radio? No, anyways, se oli sellainen, että siihen aikaan mä kuuntelin, rockkapeli oli silloin Suomessa muodissa, ja mä olin sellainen, olisinko mä ollut kuudennella luokalla tai jotain, ja rockabilly-fani, ja sitten oli tämmöinen rockabilly-ohjelma, ja sitten mä kuuntelin sitä, ja laitoin kasettidekin nauhoittaa, ja sitten äiti huusi syömään, ja sitten mä laitoin sen äänittää, sitten menin syömään, tulin takaisin kuuntelemaan, että mitähän hyvä rockabilly, ja mä oon siellä nyt sitten niinku äänitellyt, ja sitten mä kuuntelin sitä kasettia siinä, ja sitten siellä oli yksi biisi, oli ihan erilainen, ja mä sitten vähän kelailin sen ohi siinä, kun se ei ollut rockabilliä, ja sitten jossain vaiheessa mä jaksoin nää kelata, ja sitten se kääntyi siihen, että mä kuuntelin vaan sitä yhtä biisiä, ja se rockabilliä, ja tää biisi oli Hellspells, että se, niinku, se lähti sitten kerrasta, lähti vaihtoa se musatyyli. Se oli eka kerta. No siis se oli se AC/DC-biisi tietenkin, missä mä en edes pystynyt käsitellä, että miten niin lauletaan. Se oli niinku se ensimmäinen. Mutta sitten siihen tuli ensimmäinen levy, LP-levy, jonka mä sain sitten, niin oli, mä en edes tiennyt sen kokoelmalevy, se oli Deepest Purple, eli se oli Purplen kokoelmalevy, ja mä luulin, että se on siis niinku, en mä siihen aikaan ollut internettiä eikä mitään, niin sen Kokkolasta ostettiin. Olikohan se, miten se meni, kun mä sain sitten rummutkin silloin, kun mä olin 13, niin siitä se niinku se hevi lähti. Mutta sitten taas naapurin kaverilla oli, se oli ostanut Iron Maiden, niin nyt sillä oli kumpikin Peace of Mind ja Number of the Beast -levy, ja mä veikkaan, että se oli ostanut ehkä ne kansien perusteella. Ne oli hienot ja on edelleen hienot kannet, mutta sitten siinä toki sitten Dickinson ja sitten Deep Purple ja sitten tuli Rainbow ja Dio ja sitten se oli niin kuin meno. Se, että miten mulla niin kuin tämä juttu meni, oli se, että mä tosiaan soitin rumpuja ja mä varmaan halusin olla Ian Pace, mutta mä soitin niinku oikeakätisesti. Ja sitten meillä oli pari kaveria, luokkakavereita, niin perustettiin bändiä nuorisotiloihin, mentiin sitten soittamaan. Ja sitä nyt soitettiin meidän kellarissakin sitten siellä puruja ja muiden keskellä vähän niin mä muistan, että ensimmäisiä biisejä taisi olla Woman from Tokyo, tuo Deep Purple -biisi. Mutta sitten mä rupesin soittaa rumpuja, ja sitten jotenkin nämä mun luokkakaverit, että hei, kyllä meidän pitäisi olla laulaja, että haluaisitko kokeilla laulaa, kun mä varmaan joskus ehkä sitten jossain kummallisessa koulun juhlassa joku opettaja pakottanut laulaa jossain kuorossa tai jonkun, en mä muista miten se meni, mutta kuitenkin sitten mä soitin rumpuja, ja sitten ne työs mulle mikin siihen, ja mä yritin niin olla sitten remuna siinä, eihän sitä tullut yhtään mitään. Sitten ne sanoivat, että no, kyllä tämä nyt rumpaleet aina löytyy, että rupesi se laulaa. Sitten mä yhtäkkiä löysin itten, että mä olin siinä niin kuin laulamassa, ja sitten meillä oli vuotta vanhempi kaveri sen soittamassa rumpuja. Ja sitten mä olin yhtäkkiä laulamassa. Se vaan niin kuin, en mä sitä muista, että mä olisin halunnut. Tuskin mä sitä halusin, mutta mä olin varmaan liian kiltti, kun kaksi muuta ei halusi vielä vähemmän, niin sitten mä jouduin laulamaan. Siitä se varmaan lähti. No siis eihän mä niinku silloin, kun mä rupesin laulamaan, niin eihän sitä siinä vaiheessa, kun sä oot 16 tai jotain, niin eihän mä ajatellut, että laulanko mä korkealta vai enkö. Mutta sitten ruvettiin vetämään Long Live Rock'n'Rollia ja I Surrenderia ja näitä biisejä, jotka ne on kuitenkin nyt tenorihommia ja silloin nehän menee korkealta. Mutta en mä silloin niinku ajatellut sitä, ei se ollut niinku. Se vaan, että tämä biisi menee näin, yritetään vetää näin. Ja siitä se vaan lähti sitten imitoimalla tietenkin. Se, mitä mä sanoin imitointi, niin se ehkä ei ihan kuvaa sitä, vaan että en mä yrittänyt kuulostaa Diolta tai Joel Turnerilta tai
Gilanilta. Ei, siitä ei ollut kysymys, että ei sillä lailla imitointia, vaan ehkä se on enemmänkin sitten, että mä halusin vaan laulaa niitä biisejä. Ja tota, en mä kyllä missään vaiheessa niin kuin, joo, nyt kyllä siitä mä olin siis aika varma, että en mä yrittänyt kuulostaa keltään muulta, koska nehän oli mulle kaikki niin korkealla siellä, että eihän mä niin kuin edes olettanut, että mä pystyisin laulaa samalla soundilla kuin ne. Ja joka tietysti ne jälkikäteen oli ihan kiva, että en lähtenyt niin kuin imitoimaan liikaa, koska se pakka hajoaa, niin sitten pitäisi löytää se oman soundin kuitenkin. Niin. Mutta että se lähti siitä vaan niin kuin niitä biisejä, mitä itse tuli kuunneltua, ja sitten oli samanhenkisiä kavereita. Niin kuin moni bändi perustetaan, niin sitten se vaan lähti siihen, että siihen aikaan niin kuin ei silloin ollut mitään Metallicaakaan julkaissa vielä mitään levyä käsittääkseni, kun minä olen alkanut heviä kuuntelemaan. Että tota, se oli tosta niinku, just noin tietyt kaverit, jotka oli silloin niinku mulle kova juttu. Ja on itse asiassa edelleenkin tietenkin. Kyllä mä sen muistan, että silloin, niinku, silloin ensimmäisiä vuosia, tai ensimmäisiä vuosia, kun lauloin, niin tota, se oli tietysti vähän hakusossa. Se homma, että miten sitä niin kuin lauletaan, niin kyllähän siellä oli, muistan, että ei hirveästi puhuttu, ja kyllä se taisi verikin maistua suussa ja tota, niin kyllähän niin kuin vieläkin, että onhan tämä semmoista, niin kuin vaikka mukamassa tietää jotain tekniikasta, niin silti tota, niin tänne tulee jännityksiä, että kun nostetaan kurkun päätä, ja vaikka pitäisi laulaa kevyesti, niin ei se nyt niin hirveän kevyttä hommaa ole. Että tota, kyllä nyt tämä on koko kroppa hommaa, että, mutta varsinkin silloin aluksi, niin, mutta eihän silloin ollut mitään rundeja. Silloin, jos oli niin kuin kerran viikossa treenit, niin kyllä sen aina pystyi laulaa sen tunnin parikin siinä sitten. Mutta tota, kyllä silloin niin kuin, se oli kyllä veri maistu suussa ja tota, ei siinä selkeä paljon puhuttu. Mutta sitten kyllähän niin kuin, nämä on kuitenkin lihakset täällä. Että kyllähän ne rupeaa sitten uskomaan, kun niitä vähän kouluttaa. No mulle tota kovimmat jätkät on ollut aina niinku, Dio on ollut aina ykkönen, et siitä ei ollut edes mitään kysymystäkään, että kuka on kovin. No sitten tietenkin Dickinson, Gilan, Coverdale. Ja sitten mä olin armeijassa, kävin Intin, mikähän se oli, tosko 88. Niin tota, silloin mä vasta ekaa kertaa kuulin Queensrykeä, ja sitten mä olin, hitto, että tämähän kuulostaa niinku vähän samalta, että jääpä vetää, kun siinä vaiheessa mä vedin jo omalla tyylilläni, tai miksi se nyt voisi sanoakaan, mutta että sitten mä niinku kuulin silloin Queensrykeä vasta, muistaakseni, tai niin Operation Mindcrime, mä silloin väkisin ostin tupakaverilta se koko levy, kun mä lainasin sitä, ja mä en voinut antaa sitä takaisin enää, joka edelleen mun mielestä yksi kovimmista heavy-levyistä koskaan. Mutta tota, se, joo, Tate, se on kanssa kova jätkä vetää, ja tietysti sitten Kisket ja muut, että näitä niinku kovia lauleja aika paljonkin. No jos puhutaan niinku kiertämisestä, niin eihän siis useiden keikkojen putkia, niin eihän tietenkään niitä mulla ollut ennen kuin mä oon Stratoon mennyt. Et silloin sitä ennen, niin mä olin vuoden verran tuolla opiskelemassa Helsingin Popet Jazz-konsalla. Se oli vähän erilaista se lauluopetus silloin siellä, kun se varmaan nykyään on. Mutta tota, me oltiin ensimmäisiä, ketkä silloin pääsi mun kanssa yhtä aikaa sinne, niin ensimmäisiä tota, rockilauleja. Että sitä ennen siellä oli pelkkää jatsia laulupuolella. Näin mä ainakin ymmärsin. Ja tuota niin, mut sitten kun Stratoon meni, niin mä taisin mennä 94 kesällä, tuossa 95 tullut loppukeväästä levy. Sen mä muistan, että eka keikka oli Tavastialla, toinen oli Osakassa, ja sit siinä oli ensimmäiset niinku putkeen keikat, voisi sanoa, ne olisivat Japanissa, olisiko tämä 4 ollut siellä. Mutta tota, mut ei oikein muistikuvaa, että miten hyvin se ääni kesti. Silloin tietenkin sitten, kun ensimmäiselle keikolle pääsee ylipäätään, niin sitä on sitten vähän niin kuin todennäköisesti veikkaa sitä ylilaulettu. Eli on vaan vedetty joka biisiin ja tappiin asti ja sitten ajateltu, että loppupäässä settiä, että no niin, että tässä pitäisi vielä laulaa 4 biisiä, että mitenhän tämä sujuu, mutta sitä kato oppii. Pitkällä kiertueella tietysti, jos se olisi jotenkin mahdollista, että niin kuin mä tiedän, moni laulaja
laulaja tekee sitä, että ne ei paljon puhu, mutta kyllä sitten taas ei se, niin kuin, ei se oikeastaan keikkabussissa, niin ei se olisi mahdollista sillä lailla tällä tasolla, missä meidän bändissä pitäisi olla oma bussi, jossa pystyt olla siellä omassa rauhassa sitten koko ajan, mutta että kyllähän se niin kuin, siellä tulee kommunikoitua. Että varmaan se tietysti, että jos käyttäisi vähän määntä päivän aikaa, ja sitten tietenkin tämäkään nyt ei hirveästi auta, minä olen tänään 7 tuntia autoa ajanut, että ei sekään. Ja eilen oli itse asiassa 6 tuntia, ja sitten vedettiin Janin kanssa keikka Kotkassa, ja nyt sitten tänne 7 tuntia, niin voin kertoa, että on aika väsynyt, että varmaan näkyy naamastakin, ja paikat on aivan jumissa. Että eihän tämä ole ideaalitilanne tietenkään, mutta se, kaikki nämä no meillä oli kerran Etelä-Amerikan kiertoja vuotta, en muista, mutta varmaan 90-luvun lopussa, niin siinä oli, mitenhän se meni, oliko se 9 vai 10 keikkaa putkeen, ja ottaa huomioon, että ne oli niin kuin jokainen oli lentokeikko, eli illalla vedettiin keikka, olisiko nyt alkanut sitä vaikka 10:00 ja loppunut ennen 12:00, sitten hotelliin pariksi 3 tunniksi ehkä nukkumaan, ja sitten aamulennolla seuraavalle paikalle, niin sitten siinä jossain vaiheessa 1,5 viikon jälkeen, niin sitten jouduttiin vetää kyllä kortisoneja, koska eihän niin kuin siinä ollut mitään järkeä. Ne, jotka oli sen keikan puukanneet tai koko kiertueen puukanneet, eihän se nyt Jumalan kautta kenenkään, kukaan laulaja pysty semmoista, että sä et pysty nukkumaan päiviin. Niin kuin, uni on kaikista tärkeä, että jos pystyy 8 tuntia nukkumaan, tai jos 6 tuntia nukkuu hyvin, se riittää. Mutta että nukkuminen, ja tietenkin sitten nuorempana, niin sittenhän siinä kun on keikkoja, niin sitten varmaan niin kuin hyvin usein hauska vähän pitää hauskaakin. Eli sitten kun siellä lätretään vielä vähän alkoholia, niin sitten ollaankin ihmeessä, että äänen kanssa on vähän ongelmia. Mutta semmoisia tietysti niin kuin on sillä lailla oppinut varmaan huoltaa vähän ääntäkin paremmin kyllä. Niin kuin sekä yrittänyt opiskella, miten ääni toimii, ja ottanut itse selvää. Plus kokemuksen kautta on oppinut, minkälaiset jutut toimii itselle. Ja mitkä ei, niin sehän tietysti auttaa, mutta niin kuin tärkeintä on se, että pitäisi niin kuin, toki että siihen pitää olla treenattu ennen kuin lähtee tekemään kiertoita, että ainakin mulla, mä tiedotan semmoisia lauluja, jotka ei tarvitse aukaista ääntä yhtään ja tarvitse varmaan laulaa 1,5 vuoteen, mutta niin kuin ennen rundia, mutta mulla on kyllä se, että kyllä siinä pitää alleruuta laulaa, ei se kestä muuten sitä rundia, että ei tässä voi niin kuin 1,5 vuotta vaan rötväillä ja sitten lähteä ns. Töihin, ei se niin mene, että kyllä sitä pitää tasaisesti laulaa. Ja muutenkin pitäisi fysiikka olla kunnossa, jaksaa, ja keuhkot kunnossa ja sillä lailla, että jaksaa painaa. Mulla on semmosia niin kuin, tietyt rutiinit. Ei ehkä näillä akkarikeikoilla niinkään, mutta sitten kun bändikeikoilla mennään, niin niillä, niin siellä on ennen keikkaa, niin mä testailen ääntä ja sitten sen mukaan niin kuin säädän sitä, että paljonko mä lämmittelen. Ja sitten on kaiken näköisiä metodeja, jotka itselle toimii. Tietysti se, mikä on, niin kuin, mitä mä nyt varsinkin viimeisenä vuosina on ruvennut tekemään enemmän, että venyttelen enemmän näitä kaulan lihaksia, niskan lihaksia ja kaikki, mitkä liittyy. Mun nämä on kaikki samaa pakettia. Nämä purulihakset ja kaikki, nehän liittyy tuonne lihaksia ja menee sinne sun tänne, niin ne pitäisi olla silleen, ei ne nytkään kyllä hirveän rennot ole, mutta että semmoisen venyttäjän ja sitten se, että niin kuin myös se henkinen semmoinen keskittyminen, niin kyllä mä niin kuin yritän keskittyä edes muutamaan minuutin siihen keikkaan ennen kuin se keikka lähtee, plus että joskus joutuu lämmittelemään tunnin verrankin ja joskus vähemmän, joskus enemmän, että se vähän vaihtelee päivittäin. Nyt on pidä oikealla kädellä, mutta yleensä se on jostain syystä lähtenyt siinä, että mulla on mikki yleensä melkein aina vasemmassa kädessä. Ei se nyt mikistä pitää kiinni näin. Voihan se sitten niinku pitää, miten itse kukin haluaa. Mutta se mitä mä niinku oon vuosikausia tehnyt, mä oon heitellyt mikrofonia siis niinku itseni kanssa. Ja välillä ne pysyy kädessä, välillä ne tippuu lattialle, että nyt mulla on 2 rikki näistä langatonta. Pitää ostaa taas uusi setti. Mutta joo, semmoista mä oon tehnyt, ja sitten mä oon omiin mikkeihin vetänyt
Jossain vaiheessa voisin vetää, tota, niin kun, nämä on tämmöisiä liukkoita, niin kun, tämä oli ohuttaa haastattelumikki, mutta niin periaatteessa nämä on semmoisia, niin kuin nuo langattomat mikit on, niin ne on helkkari liukkoita varsinkin hikisellä kädellä, niin jossain vaiheessa mä rupesin vetää, voisin sillä pelasin salibändiä, niin tota, Fat Baby mailateippiä, niin se on helkkari hyvä se grippiteippi, niin mä oon vetänyt mikrofonit sille, ihan vinkki vinkki, mutta tota, se on toiminut, joo. Mutta ei sinne, niin kuin, mikrofoni on mikrofoni, ei sen sen kummempaa. No mä luulen, että kai me tavallaan niin kuin, kuitenkin sitten jotenkin ehkä kannustaneet tähän hommaan, kun ne osti mulle rummut silloin aikanaan. Niin, mutta ehkä ne ajattelivat silleen, niin kuin varmaan minäkin ajattelin, että tämä on tämmöinen kiva harrastusmusiikki, että äiti nyt on laulunut kuorossa ja sieltä se on niin kuin se pieni tota, musiikillinen lahja, jos tässä jotain semmoista on, niin se on niin kuin tullut siltä puolta. Mutta tota, se mä muistan sitten, kun oli ensimmäisiä näitä maailmankiertoita tehnyt ja tällä lailla, niin sitten yksi sukulaismieskin siinä jossain hemmetin sukutilaisuudessa tuli sanomaan, että niin, että mitäs sä meinat sitten niin kuin oikeasti tehdä elämässäsi, että tota, mikäs ammatti. Mä sanoin, että kyllä mä niin kuin mielelläni tätä tietysti tekisin jostain kuinkin on onnistus vaan, mutta tämä olihan sellaista tietenkin, että varsinkin Pohjanmaalla nyt siihen aikaan, niin minä en tiedä, oliko siellä paljon semmoisia tyyppejä, jotka ajattelin, no minäpä lähden tuonne Eurooppaan vähän kiertämään, mennään käymään Japanissa ja käydään Etelä-Amerikassa. Jälkikäteenhän se on tietysti ollut, että se vaan nyt sattui ja tapahtui, mutta tota, kyllä mä niin kuin, voi olla, että äitikin on kyllä ajatellut aikana, että tuleekohan tuosta mitään, että antaa nyt paja harrastaa, mutta että pitäisikö sun silti joku oikea ammatti. Mutta en mä sitten kyllä niin kuin lukion jälkeen opiskellut mitään semmoista niin kuin oikeaa ammattia. Olen vuoden tota, luulin, että musta tulee yrittäjä. Niin no, tulihan musta siis yrittäjä. Kyllähän se niin voi sanoa, että siis kaikki muusikothan on yrittäjä. Me yritetään kovasti, mutta tota, ei mulla niin kuin papereita ole sitten mistään. Ja lukiostakin aika heikot. No kohtalaiset. No mä oon ajatellut tämän, että jossain vaiheessa mulla oli silleen, että joo, että ei ennen keikkaa saa kahvia juoda ja jotkut sanoo, että ei suklaata voi, että siitä tulee sellaista ja sitten maidosta tulee sitä ja tätä. Ja... Mutta se, mikä pitää paikkansa, että tota, mä yritän, että mä syön niin kuin sanotaan, että 3 tuntia ennen keikkaa, koska sehän nyt on fakta, että kun lauletaan, niin käytetään palleja, niin sehän nostaa vatsahappoja ja siellä tapahtuu vaikka mitä. Jos mä vedän pizzan, niin en mä tänne lavalle pysty mennä. Pystyt tekemään muutakaan tuossa. Mä vaan pötköttelen tässä sohvalla sen jälkeen. Mutta että, se on tosi tärkeää, että milloin syö. Ja tietysti tavallaan, että joskus on niinku vetänyt jotain tommosia niinku palautumisjuomia tai tämmöisiä, joissa niinku saa energiaa, mutta ne ei täytä sua. Ne on mut semmosia vetänyt. Mutta sitten lavalla niin se on pelkästään vettä tota, mutta että kahvihan, kyllähän sekin tietenkin närästää, mutta jos vaihtoehto se, että nukuttaa ihan hemmetisti, niin kyllä mä sitten ennen mä otan tuollaista piristettä, että mä jaksan tuonne mennä huutamaan. No vinkkejä on se, että tavallaan nykyään tota, on mahdollisuutta saada niin kuin opastusta lauluun, koska silloin kun mä oon aloittanut tänne, mä muistan, että mä kävin kerran yhdellä oopperalaulajalla ottamassa jonkun tunnin, kun Lappajärvellä oli jotkut oopperajuhlat tai jotain tämmöistä kummallista. Tuli vaan mieleen nyt, että semmoisen oopperatunnin mä ottanut, mutta ei päästä hirveästi hyötyä. Ehkä sitten kuitenkaan ollut. Mutta tota, niin, jos se olisi ollut niin kuin sen tavallaan oikopolku siihen, että sitten vasta kun mä menin opiskelemaan lauluun myöhemmin, niin sitten se lähti ehkä vähän eteenpäin menemään, mutta että vähän niin kuin joka asiassa, niin ei sitä opista niin kuin haittaa ole, mutta tärkeintä tietenkin, varsinkin lauluhommissa on se oma soundi. Se on niin kuin se ykkönen, että on todella paljon kovia laulajia, mutta just että niin kuin vaikea sanoa, että mikä niiden oma tyyli on. Että se on. Mutta se on vaikea tietenkin löytää se, että se sun oman soundin, mutta se on mun mielestä se juttu, että tunnistettavuus, että on niinku... Niin kuin noin mun suosikkilaulajat, että niillä on kaikilla tunnistettava soundi. Että semmoista kannattaa niin kuin miettiä,
Että totta kai niin kuin, aina voi niin kuin imitoida juttuja, mutta että sitten, se on tärkeää. Ja sitten se, että nauttii sitä laulamisesta. Ja sitten jos sitä lähtee tekemään, niin vaikka aluksi tekisi harrastuksena, mutta sitten ottaa sen kuitenkin sillä lailla, että ottaa sitä kaiken ilo irti, koska musiikin pitää olla kivaa, ettei se pitää väkipakko olla. Että menee vetää ja vetää niin hyvin kuin osaa ja antaa itselleen mahdollisuuden kehittyä.